Tervetuloa Taidepodiin. Tämä on podcast kaikille suomalaisesta kuvataiteesta ja kuvataiteilijoista kiinnostuneille, ja minä olen Hanna. En ole itse kuvataiteen tai taidehistorian ammattilainen, mutta perustin taideaiheisen podcastin oppiakseni taiteesta lisää. Ajattelin myös, että tekemällä podcastia tutustun erilaisiin taiteilijoihin, ja ehkä joku muukin saa tästä podcastista iloa ja tietoa suomalaisesta kuvataiteesta. Jaksoissa käydään läpi kuvataiteen tekijöitä yksi kerrallaan. Jaksossa tutustutaan taiteilijan elämään, merkittäviin teoksiin ja tyyliin, sillä ajatuksella, että mitä tästä taiteilijasta olisi hyvä tietää. En omista kuvaoikeuksia, mutta internetistä löytää taiteilijoiden nimillä varsin hyvin kuvia teoksista. Taidepodi löytyy myös Instagramista nimellä Taidepodi, ja siellä on mahdollista käydä katsomassa kuvia teoksista sekä linkit taiteilijoiden omille Instagram- ja nettisivuille. Myös näyttelyssä kannattaa aina käydä, jos se on mahdollista. Teos kun on tosielämässä aina valokuvaa vaikuttavampi. Kaikki podcastin lähteet löytyvät jakson kuvauksesta. Tämä jakso on toteutettu yhdessä Taidekeskus Salmelan kanssa osana Salmelan kesä 2025 podcast-sarjaa. Esittelen jaksoissa kesän 2025 taiteilijat yksi kerrallaan. Tänään esittelyvuorossa ja podcastin vieraana on kuvataiteilija ja Salmelan vuoden nuori taiteilija Raana Lehtinen. Haastattelin Raanaa jaksoa varten talvella 2025. Kuunnellaan, miten haastattelu eteni. Tervetuloa Taidepodiin. Tänään meillä taiteilija vieraana kuvataiteilija Raana Lehtinen. Oikein paljon tervetuloa. Hei, kiitos. Lähdetäänkö siitä liikkeelle, että kerro itsestäsi, missä sä oot syntynyt ja milloin ja miten sun kuvataideinnostus on saanut alkunsa? Joo, mä oon syntynyt siis Helsingissä. Oon asunut täällä aika lailla koko ikäni ja 90 on syntynyt ja mun kuvataideinnostus, kyllä se niin kuin sieltä lapsuudesta jo kumpuaa, että on kyllä ollut ihan semmoinen, tykkäsin hirveästi just piirrellä ja askartelin aina kaikkea, että käsillä tekeminen on ollut mulle tosi tärkeää aina, mutta ei mulla sillain ehkä ollut ihan se vielä lapsena aina ajatellut, että musta tulisi kuvataiteilijaa, että mulla oli kaikenlaisia muita ammattihaaveita silloin ja ehkä mä jopa vähän, tai kun mulle usein sanottiin, että kun sä niin paljon tykkäät tuosta piirtämisestä, että susta tulee varmasti taiteilija, niin mä jotenkin vähän sitä vastaan kapinoinkin jollain lailla, että musta se olisi ollut liian jotenkin suoraviivasta ja sitten mä esimerkiksi teini-ikäisenä mä lopetin kokonaan, mä en piirtänyt juuri ollenkaan ja yritin opetella kitaran soittoa ja haaveilin muusikon urasta ja sitä kesti jotain vuosia sitten, mutta sitten mä kuitenkin lopulta totesin, että se oli niin vaikeaa se kitaran soitto ja musiikki. Ja sitten päädyin takaisin, niin kun, aloin taas piirtää ja sitten siinä kävi niin, että mun isä jäi eläkkeelle, varhaiseläkkeelle ja hän päätti, että nyt hän alkaa maalata, kun hänellä on aikaa. Ja sitten me alettiin käydä yhdessä tuommoisilla Helsingin taiteilijaseuran järjestämillä kursseilla, maalauskursseilla ja se oli ihanaa. Mä niin kuin siitä innostuin ihan hirveästi sit maalaamisesta, mutta kyllä mun sitten edelleen mä olin vähän niin kuin, että ei tämä voi olla kuitenkaan ammatti jotenkin. Ja sitten mä tein kaikkea muuta. Mä kyllä hain suoraan lukiosta, mä hain Pekka Halosen akatemiaan, mutta mä en ollut ehkä ihan tosissani. Ja sitten kun mä en päässyt, niin mä en sitä mitenkään ottanut hirveän, en masentunut siitä. Ja sitten mä vähän aikaa mä tein ihan muita hommia, niin kun kokeilin vähän muualla työelämässä. Mutta sitten mulla oli käänteentekevää. Mä lähdin parikymppisen sitten reissuun tonne Etelä- ja Väli-Amerikkaan 9 talveksi. Ja siellä mä tajusin, kun mulla oli vihdoin semmoinen jakso elämässä, että mä olin täysin vapaa niin kuin tekemään mitä vaan. Et mä lähdin sinne yksin ja mun ei tarvinnut vastata kenellekään mistään. Ja mä en säästänyt riittävästi rahaa, että mä pystyin vaan olla sen
useamman kuukauden. Mm. Ja silloin mä tajusin, että mulla oli lapsesta asti ollut vähän sellainen niin kuin tyhjyyden tunne seurannut aina. Joo. Niin mä ymmärsin, että ei se niin kuin riitä mulle, että on upeat maisemat ja hieno paikka ja mä voin niin kuin vaan olla ja hengata. Ja tapasin tietenkin ihania ihmisiä ja muuta, mutta et jotain, niin kuin, mä tarvin jotain muuta. Ja sitten mulla oli siellä semmoinen jakso, että mä maalasin yhdessä hostellissa. Siellä oli kaikki hostellin seinät täynnä maalauksia ja mä sain sitten siellä asua ilmaiseksi, kun mä tein sinne kanssa jotain koralleja ja trooppisia lintuja maalasin. Ja se oli ihanaa. Mä olin niin kuin kuukaudeksi jäin sitten sinne. Se oli tuolla Panama Cityssä. Joo. Ja se oli niin kuin paras jakso sitä koko reissua. Ja sitten se tyhjyyden tunne katosi. Mulla oli niin kuin selkeä päivärytmi, että mä maalasin ja sitten mä kävin kävelyillä ja illalla olin sitten ihmisten seurassa. Ja silloin mä tajusin sen, että jotta mä voin olla tyytyväinen, niin mun on tehtävä työtä ja että sen pitää olla just tätä luovaa työtä ja että mä haluan maalata. Ja se oli tosi hyvä, tärkeä oivallus. Ja sitten kun mä palasin Suomeen, niin sitten mä hain ihan tosissaan, niin kaikkein eniten mä halusin vapaaseen taidekouluun, koska mä olin kuullut, että se on koulu, missä todellakin vaan maalataan. Ja mä hain sinne ja taidekoulun maahan. Ja onnekseni mä pääsin sinne vapaaseen ja aloitin sitten opinnot ja se oli kyllä aivan mahtavaa sitten. Ensimmäinen vuosi vapaassa mä olin heti ihan onneni kukkuroilla, kun me vaan joka päivä maalattiin. Ja kyllä se silloin niin kuin alkoi tulla selväksi, että kyllä mä haluan olla ammattitaiteilija. Ja sitten myös se oli tärkeää, että siellä vapaassa tavallaan pääsi tapaamaan ihmisiä, jotka oli siis ihan, kun oli jotenkin ehkä kuitenkin ollut sellainen käsitys takaraivossa, että ei voi olla ihan niin kuin taidetta, ei voi tehdä täysin niin kuin ammatikseen. Mulla on kyllä suvussa niin kuin ammattimuusikoita, mutta ei ole ketään kuvataiteilijaa, niin sitten ei ollut sellaista niin kuin esimerkkiä ehkä. Mutta siellä tapasi näitä ihmisiä. Olet ollut uran uurta ja sitten siinä mielessä, että ensimmäinen kuvataiteilija nyt suvussa ja sillä lailla. Joo, siis tavallaan joo, siis mun setäni kyllä kävi Turun piirustuskoulun, mutta hänkin sitten on niinku kuitenkin musiikkiin kuitenkin päätynyt enemmän tekemään. Että, joo, ja isäkin tosiaan vasta eläkkeellä aloitti maalaamisen. Selkeästi teidän suvulle on kuitenkin tosi tärkeää, vaikka ei nyt ammattilaiseksi olisi päätynytkään, mutta kuvataide on tosi merkittävä osa ollut harrastuksena ja osana elämää. Kyllä, siis joo, ja ylipäätään niin kuin kulttuuri ja taiteet on silleen, että niitä on kyllä arvostettu sekä isän että äidin puolen suvussa. Useinhan ne kulkeekin yhdessä, että kulttuurimuodot ja kuvataide menee sillä lailla käsi kädessä. Kerroit siitä Etelä-Amerikan matkasta ja miten se oli käännekohta. Niin millaiset asiat vaikuttaa sun taiteeseen eniten? Mistä sä koet, että oot saanut niin kuin eniten vaikutteita omaan taiteeseen ja omaan tekemiseen? No kyllä se tulee kaikenlaisista ympäristöistä ja ihmisistä, joiden niin kuin keskellä on kasvanut. Joo, ja siis kyllä tällä hetkellä, mitä mä tällä hetkellä teen, niin kuin, mitä mä maalaan, niin siinä on kyllä tosi vahvasti näkyy just nämä mun lapsuuden eri ympäristöjen vaikutteet. Että mulle on aina ollut jotenkin tosi tärkeää niin kuin just lähiluonto ja olen aina tykännyt niin kuin kuljeskella ympäriinsä ja havainnoida asioita. Joo. Et se on vaikuttanut hirveästi ja sitten niin kuin on tärkeitä paikkoja. Esimerkiksi mun isovanhempien kotitalo tuolla Hämeenkyrössä, joka on sellainen, missä mä oon siis ainoa paikka mun elämässä oikeastaan, joka on säilynyt koko elämän. Et mä oon muuttanut hirveän monta kertaa, mutta se on aina pysynyt se talo ja se niin kuin aika villi pihapiiri siellä ja jotenkin se ihana tunnelma. Ja siellä on just esimerkiksi mun sedän Eero Lehtisen näitä Turun piirustuskoulun aikana tekemiä lintupatsaita ja myös ihmispatsaita ja siellä on ja maalauksia, että siellä on niin kuin jotenkin se ympäristö on sellainen, että se on kyllä inspiroinut mua ihan lapsesta lähtien ja innostanut just piirtämään ja muuta. Ja tällä hetkellähän mun taiteen niin kuin
kyllä se lähtökohta on sellaisessa ympäristön havainnoinnissa, että sitten siihen tulee sitten vaan lisäksi niin kuin se mä ajattelen, että siihen havaitsemiseen kuuluu myös se, mitä mun sisällä tapahtuu, että mitä mä ajattelen ja koen, kun mä näen näitä asioita. Kyllä. Ja mä niin kuin koitan saada myös sitä esiin, kun mä maalaan. Joo. Tai se tulee väkisinkin. Sitä ei varmaan voi eriyttää, että se kuuluu pakettiin. Kyllä. Että siinä on se ulkoinen, mutta myös se, mitä tulee sisältä. Maalaat pääosin öljy- ja vesiväreillä ja kuvaat paljon ihmisiä eri ympäristöissä. Niin kertoisitko siitä, että miksi juuri ihminen ja miten se on valikoinut se ihminen sulla tämmöiseksi pääasiaksi, mitä kuvaat sun teoksissa? Joo, toi on tosi hyvä kysymys. Siis mä en olisi osannut tuohon 5 vuotta sitten vastata, vaikka maalasin aktiivisesti ihmisiä. Nyt mä ehkä vähän osaan. Me siis tosiaan se vapaa taidekoulu, se ensimmäinen vuosihan on pelkkää mallimaalausta. Joo. Ja mä huomasin siinä, että mä siis nautin siitä tosi paljon, että ihmiset on mun mielestä älyttömän kiinnostavia. Ja musta on ihana tavata erilaisia ihmisiä ja jotenkin ihmistarinat on vaan kiinnostavia. Ja sitten myös se ihmisfiguuri on sellainen, että sitä kautta mä käsittelen aika paljon just niitä mun niin kuin omaa elämää. Ja nämä ihmiset, ketä mä maalaan, mä käytän siis itseäni mallina, maalaan itseäni myös vanhoista valokuvista. Ja sitten uudemmista. Ja sitten on aina mun lähipiiriin kuuluvia henkilöitä, että ne on aina tuttuja. Joo. Ja mä oikeastaan käsittelen niitä tilanteita ja tapahtumia, mitä mun elämässä on ollut jotenkin näiden mun lähipiiriin kuuluvien henkilöiden kautta. Ja myös tavallaan ne on aina jollain lailla ehkä myös jotain semmoisia omakuvallisia hahmoja, että aina myös se mun oma elämä on jollain lailla siinä niin kuin tarkasteltavana. Joo. Ja tosiaan mä oon siis vapaan alusta lähtien niin kuin maalannut ihmisiä. Sitten jossain vaiheessa se oli hyvä. Mulla oli opettajana Pirkko Rantatorikka, taiteilija tuolla vapaassa. Ja hän sitten sanoi, niin kuin, että hei, että sua kiinnostaa ihminen. Ja se oli niin kuin, tavallaan tosi semmoinen selkeä, niin kuin aika simppeli asia. Mutta se oli tosi hienoa, että joku sanoi sen ääneen. Ja mä ymmärsin, että niin, että totta, että tässä on jotain. Ja sitten mä niin kuin oikein annoin sille lisää voimaa ja tavallaan sallin itseni maalata niitä ihmisiä ja mennä tosi syvälle siihen. Ja nyt kun mä oon sitä nyt tässä useamman vuoden tehnyt jo, niin sitten mä huomaan, että enemmän ja enemmän mua alkaa kiinnostaa se ympäristö. Joo. Ja se on ehkä sitten semmoinen aika luonnollinen jatkumo siihen, että mä ajattelen, että kun tutkii ihmistä ja mulla on ollut just paljon semmoisia aiheita, jotka käsittelee vaikka meidän ihmisten välistä kommunikaatioa. Eli tavallaan se ihminen laajenee sinne ulospäin, niin sitten se on niin kuin väistämätöntä, että se ympäristö tulee mukaan. Joo. Koska me ollaan osa tällaista suurempaa kokonaisuutta, että ei meitä tavallaan voi eriyttää niin kuin millään lailla. Ei me ikinä olla pelkästään erillisiä, että kaikki mitä meidän ympärillä on, se vaikuttaa meihin ihan hirveästi ja me vaikutetaan siihen, että se on tavallaan edelleen se, kun me maalaan sitä ympäristöä, se on niin kuin, koska mä olen ihminen, niin mä käsittelen edelleen sitä ihmisyyttä. Että se saa enemmän huomiota se ympäristö. Joo. Kun mä katselen näitä sun teoksia, niin se on tosi värikästä myös se, miten sä kuvaat ympäristöä. Et kun ihminen on osa sitä ympäristöä, niin sitten myöskin se ympäristö, sä oot kuvannut sen tosi värikkäänä. Et kertoisitko sä vielä enemmän siitä värien käytöstä, että miksi haluat kuvata niin värikkäänä niin kuin sitä ympäristöä myös? Joo, no siis mä rakastan värejä, että ne tulee ihan väistämättä niihin maalauksiin ja tietysti jokainen näkee sitten ne kirkkaat värit omalla tavallaan, että jollekin ne voi olla jotenkin tosi liikaa ja sillain ne voi ahdistaakin ja me ollaan erilaisia, mutta mulle ne symboloi sellaista niin kuin, voisi sanoa melkeinpä taianomaisuutta, jota mä näen niin kuin,
kaikessa elämässä. Ja Mm. mä haluan ikään kuin tekemään näitä kirkkaita värejä, niin korostaa jotenkin sitä asioiden niin kuin ihmeellisyyttä. Joo, En tiedä, käykö tämä yhtään järkeä, mutta siis, että joo, mä haluan kuvata sen ympäristön niin kuin sellaisena upeana ikään kuin. kyllä. Ja sellaisen, että se voi vähän niin kuin hohtaa ja olla vähän outo ja jollain lailla herättää mielenkiinnon ehkä. Joo, kun näitä katsoo, näitä sun teoksia, niin onhan se myöskin sellaista, että se tarjoaa katsojalle aina sen, että niitä voi katsoa useamman kerran ja eri perspektiivistä ja aina löytää jotain uutta. Myös siitä sijoittelusta ja väreistä, mitä on käytetty ja jotenkin siinä on paljon nähtävää. Jos sä kuvailisit omaa taidetta, miten sä kuvailisit sitä maallikolle, jos pitäisi muutamalla lauseella kertoa, että millaisia teoksia maalaa Raana Lehtinen? Joo, no mä sanoisin tietysti, että ne on esittäviä, eli niissä on tunnistettavia asioita Joo, ja ne on hyvin värikkäitä, se on toki tosi keskeistä ja niissä on ihmisiä ja eläimiä ja kasveja ja runsaasti yksityiskohtia, joo, kyllä. sanoisin näin. Joo, Joo. palaan vielä siihen sun kokemukseen siltä Etelä-Amerikan matkalta ja sen jälkeen sitten hakeuduitkin taideopintojen pariin, niin se oli tämmöinen herääminen sun elämässä, niin pureudutaan Mm. vielä siihen, että mitä taide merkitsee sulle ja mitä sä haluat sillä omalla taiteella välittää. No mä näen, että se taide on niin kuin, taide auttaa meitä elämään Mm, kokonaisesti. Että se jotenkin, se on tietynlaista ravintoa, voisi sanoa, joo, jota me kyllä. kaikki tarvitaan ja eri muodoissa niin kuin eri ihmisille. Se tietysti on erilaiset tarpeet ja muut, mutta kyllä mä koen, että se on sellainen, että elämä olisi hyvin tyhjää ilman taidetta. Mm, Ja just niin kuin toi Etelä-Amerikka mulle opetti ehkä, että en mä niin kuin vois elää tyytyväisenä ja kokonaisena ilman sitä taidetta. mm, Että se tuo sen merkityksen elämään. joo. Sulla on taide tietenkin sun päivittäisessä työssä ja elämässä läsnä, mutta harrastatko muita taiteen muotoja? No, kyllä mä oon hyvin sillain keskittynyt maalaamiseen, että se on se, Joo. mitä mä itse teen. Että mä kyllä haaveilen aina, siis mä haaveilen aina keramiikan teosta Mm, ja aina aika ajoin niin kun haaveilen myös musiikin tekemisestä, mutta että maalaaminen on sikäli, se on niin tärkeää mulle ja mä koen, että kun mä annan sille kaiken mun ajan, niin mä pääsen siinä sit syvälle, että se on myös niin aikaa vievää. mm, Että mä haluan antaa sille niin kuin kaiken ja mä ajattelen sitä maalaamista myös, että mä tuun varmaan toivottavasti tekemään sitä vielä, tai että on mahdollisuus tehdä sitä vielä niin kuin ehkä vuosikymmenet, mm, että se on ihan ehtymätön, että joo. siinä aina, se on ihanaa, että siinä aina voi päästä eteenpäin ja päästä syvemmälle ja syvemmälle, että ei se niin kuin lopu. Että sit musta niin kuin muut harrastukset on sit enemmän sellaisia, jotka liittyy niin kuin, tai just tykkään just liikkua luonnossa ja jotenkin, että se vähän antaa semmoista vastapainoa sille maalaamiselle. Miten sun prosessi maalaamisessa lähtee käyntiin? Millainen se prosessi on siitä ideasta tai ajatuksesta siihen, että teos on valmis? Kuinka kauan sulla esimerkiksi menee aikaa yhden teoksen tekemiseen keskimäärin? Joo, no se vaihtelee tosi paljon, mutta kyllä mä tykkään tehdä pitkään, että se on niin kuin ehdottomasti ihanaa, kun on aikaa tehdä pitkään maalausta. Ja Joo, se lähtee, mä en suunnittele mun teoksia, että mä oon huomannut, että mä en pysty siihen, että jos mä teen jonkun piirroksen ja suunnitelman, niin sitten se muuttuu joka tapauksessa. joo, Että mä oon aika lailla luopunut, mä saatan tehdä jotain suuntaan antavia luonnoksia, mutta mä oon oikeastaan siitä luopunut. Että mulla tosiaan on se joku idea. Mä käytän siis tosi niin kuin runsasta lähdemateriaalia mun teoksiin, että mä otan paljon kuvia itse, että maalaan valokuvasta tosi paljon
Ja sitten mä niin kuin myös yhdistelen, tai mulla on niitä valokuvia aina useampi per maalaus. Osa voi olla tuoreempia ja osa vanhempia. Ja sitten mä myös etsin niin kuin netistä joitain asioita ja maalaan suorasta havainnosta välillä ja sitten muistin pohjalta. Joo. Ja se maalaaminen etenee niin, että mulla on se joku idea, se voi olla just joku valokuva tai sitten joku ajatus jostain. Ja sitten mä lähden etsimään sitä valokuvaa tai sitä varten. Ja sitten mä vaan suoraan sanottuna niin kun lähden vaan plänttään sen asian siihen kankaalle siten, kuten se tuntuu luontevalta. Ja sitten se lähtee rakentumaan niin kun käsin se loppumaalaus. Joo. Ja ne asiat niin kun johdattelee, ne ideat johdattelee mun ajattelua sitten sillä tavalla, että mulla tulee uusia assosiaatioita niistä, mitä mä oon jo maalannut. Ja sitä kautta se tarina etenee. Joo. Jos tähän väliin laitetaan se kysymys, että mitä asioita haluat sillä taiteella välittää ihmisille? No kyllä mä oon todennut siis, kun mulla on 2 lasta ja sitten mulla on aina ollut koiria, että positiivinen vahvistaminen on niin kuin kaikkein tehokkain ja paras tapa jotenkin saada semmoista niin kuin hyvää vaikutusta aikaiseksi. Mm-hmm. Kyllä mä haluan myös mun taiteessa, mä en sitä silloin ajattele, kun mä maalaan, että mä haluan tällä jotain viestiä tai näin, mutta sit jälkikäteen kyllä, mä tiedän, että siinä on alitajuisesti kuitenkin se mukana, että voisiko mä niinku saada tällä jotain hyvää aikaiseksi. Joo. Ja mä haluan just tehdä sen positiivisen kautta, että ehkä se myös liittyy mun luonteeseen, koska mä oon sillä tavalla tosi positiivinen ihminen, että vaikka silloinkin kun on ollut vaikeaa elämässä, niin mä aina jotenkin näen sen toivon siellä tunnelin päässä. Kyllä. Ja myös mun maalauksilla mä oon aina hirveän onnellinen, jos joku tulee sanomaan, että sen on niin kuin tullut jotenkin parempi olla, kun on katsonut mun teoksia tai jotenkin on niin kuin saanut jotain semmoista positiivista hyvää itselleen. Että kyllä mä haluan ikään kuin levittää sitä hyvää. Joo. Ja mä haluan nyt tällä hetkellä noilla mun teoksilla niin myös vähän kääntää sitä katsetta just sinne ympäristöön, joka on mulle ollut tosi merkityksellinen. Mä tarkoitan sillä niin kuin semmoista lähiluontoa, jonka keskellä mä oon kasvanut, koska olen kaupungissa kasvanut, niin mulle on muodostunut ikään kuin merkitykselliseksi niin kuin nämä metsät, mitä täällä on, ja merenranta ja niin kuin sen tyyppinen ympäristö. Se on antanut mulle tosi paljon ja mä haluan ikään kuin nyt teoksilla kääntää myös katseita sinne päin ja antaa arvoa sille. Joo. Et se on ehkä se, mitä mä haluan tuoda esiin. Se onkin tosi arvokas tavoite. Sellainen asia, mihin kyllä näinä aikoina on tosi hienoa, että ihmiset ja taiteilija taiteellaan kääntää katseita, koska luontohan on ainutkertainen ja ainutlaatuinen, että meidän kyllä tosissaan pitää siihen kiinnittää huomiota ja myöskin suojella sitä, että se säilyisi myöskin tästä eteenpäin. Luonnonsuojelu ja luonnon kuvaaminen on kyllä siinä mielessä niin kuin aina ajankohtainen teema. Kyllä mä oon täysin samaa mieltä, että se ei ole koskaan niin kuin, liikaa tavallaan antaa sille sitä huomiota. Joo, sitä ei voi tehdä mitenkään liikaa, se on ihan juuri näin. Sulla on tulossa kesällä Taidekeskus Salmelan näyttely ja sut on valittu vuoden nuoreksi taiteilijaksi, mikä on tosi hieno juttu. Paljon onnea siitä. Kiitos. Millaisia teoksia sulla on tulossa Salmelaan? Mitä saadaan siellä nähdä? No sinne tulee nyt teokset tulee olemaan semmoisia hyvinkin juuri runsaita. Niissä on paljon kasvillisuutta ja niissä on eläimiä ja sitten niissä on niitä ihmishahmoja. Ehkä vähän sillä tavalla piiloutuneena, että jotenkin mä haluan niissä just korostaa semmoisia pieniä asioita ja yksityiskohtia. Tulee myös siis, mä oon maalannut pääosin aika suurikokoisia öljyvärimaalauksia, että nyt mä oon tehnyt nyt myös pienempiä ja ne on sillä tavalla erilaisia, että niissä on ehkä sit enemmän jotenkin keskitytty johonkin yhteen asiaan, että
annettu sille sitten enemmän painoarvoa. Joo, Mutta niiden rinnalla on sitten myös näitä suurempia teoksia. joo. No, mitä sä itse odotat ensi kesän näyttelyltä? No mä odotan kovasti, että mä pääsen Salmelaan. Et kun mä en ole siellä käynyt aikaisemmin ja rakastan kaikkia vanhoja rakennuksia ja miljöitä, niin mä odotan ihan hirveästi, että mä pääsen näkemään sen miljöön. Ja sitten odotan kyllä todella jännityksen. Musta on ihanaa, siis mä oon aina tykännyt tehdä siis olla mukana ryhmänäyttelyissä, vaikka tämä on sinällään nyt mun oma näyttely, mutta et siellä on muita taiteilijoita, niin mä odotan kovasti, että pääsen näkemään niin kun heidän teoksensa ja sitten niin kun myös se on aina ihanaa saada sit nähdä ne omat teokset sit suhteessa muiden töihin. Joo. Että odotan kyllä kovasti kokonaisuutta, että mitä se tulee olemaan. Varmasti saadaan hieno näyttely ensi kesänä sinne aikaiseksi, myöskin sinun töiden ansiosta. Onko sulla jotakin terveisiä, mitä haluaisit sun taiteen ystäville ja näyttelyvieraille sanoa? No semmoisen mä haluan kyllä nyt sanoa, että siis aina välillä mä kuulen näin sanottavan, mikä on musta tosi ihanaa ja mä oon sit tosi otettu, että kun ihmiset on katsonut mun töitä, niin sitten heille on tullut ehkä semmoinen olo, että he haluaisivat itsekin maalata tai kenties tehdä jotain muuta luovaa. Niin jos näin ihanasti kävisi, että joko mun teokset tai sitten ihan kenen tahansa teokset siellä Salmelassa jotenkin herättäisi jonkunlaisia inspiraatiota johonkin suuntaan, että rohkeasti vaan niin kun ihmiset sitten, jos ei ole ennen kauheasti mitään luovaa tehnyt, niin lähtisi kokeilemaan, koska se kyllä tuo se, että sitä itsekin tekee, niin se tuo elämään niin paljon sitä sisältöä ja merkityksellisyyttä oman kokemukseni mukaan, että sitä kyllä niin kuin kaikille lämpimästi suosittelen. Joo. Miten sulla on ainakin nettisivut ja sitten sulta löytyy Instagram, niin mä voisin laittaa ne tähän podin jakson kuvaukseen. Saadaan sitten yhteystiedotkin kuntoon, jos haluaa sinun töitä katsella ja sinun sitten tutustua sitä kautta vielä tarkemmin. Se olisi tosi hyvä. Joo. Mä laitan ne sinne. Tässä vaiheessa kiitos paljon haastattelusta ja sun ajasta ja haluan toivottaa oikein paljon voimia ja iloa työhön, näyttelyiden ja töiden työstämiseen. Kaikkea hyvää tähän kevääseen. Kiitos paljon ja samoin ja kiitos mielenkiintoisista kysymyksistä. Kiitos paljon sulle. Kiitos. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit kuunnella. Voit halutessasi lähettää sähköpostia osoitteeseen taidepodi@gmail.com. Sähköpostiosoite löytyy myös jakson kuvauksesta. Halutessasi voit jättää podcastille myös arvostelun. Kuullaan taas ensi kerralla.